Mon... Morjens! Toi äskeinen, toi eilen video, kun mä lähetin tupeen, niin se oli ihan päin, per, päin, päin kompahuksia mennyt, koska siis se videon nimi ei, ei täsmännyt hyvin. Laitoin vahingossa sen nimekin semmoisen. Vahingossa vähän sekoisin, koska olisi pitänyt laittaa erilainen nimi. Ymmärrän kyllä ihan sen mm, siitäkin päin, että kyllähän minulla on tulossa näitä erilaisiakin videoita ja että ees joku tilaaja tuli niin ihan hyvä. Ja sitten kans, että kylmyille tulo näitä videoita aina välillä. Ja olisi yksi video pitänyt tulla jo, mutta kun sitä ei tullu vielä, niin ei vielä. Vähän muutakin tekemistä on, niin välillä YouTubea ja välillä jotain muuta. Niin, tämä oli vähän tämmöinen erehyksellinen video, koska, koska minä ymmärsin sen niin, että, että minä vähän sekoilin siinä videossa, koska se video olisi pitänyt olla joku eri kuin puhutaan valittelemisesta, mutta se oli vahingossa vähän muutettu, muutettu sen videon. Ei.